Mietitään sitä päätöksiä tässä mm. nyt yhdessä, Että ensin maskit, toimiiko ne? E – Todistusti välttämättä ei. Just. Ja sitten niissä on aikaan terveyshaittoja, mitä nyt on myöhemmin Juuri ollaan tämä. löydetty, varsinkin jos sä pidät pitkiä aikoja. Mm. – Eli maskit oli, ainakin meni päinvääntöön ja sitten se koko farsi niiden maskien ympärillä, kun niitä tilattiin ja muistatteko. Mm -hmm. Seuraava oli Uudenmaan sulku, estikö se koronan leviämisen? Ei. ei. No niin, mitä sitten oli? Ä turvavälit. Se, että me ollaan kaksi metriä toisesta meitä, estääkö se korona? Ei se estä. No rokotteet oliko, ne toimivia tästä. Ei ainakaan siinä kapasiteetissa kuin mitä niin. Ne ei estä tartuttamasta, ne ei estä suosaamasta koronaa, ne ei estä myös taudin vakavampaa muotoa, ne ei estä myös kuolemaa. Tämän lisäksi niistä on tullut paljon haittoja. Ja näistä haitoista, rokotehaitoista pitää puhua, ne, sekin on ihan vajennettu se keskustelu näistä rokotehaitoista, niistä mä olen tosi vihainen. Ja siinäkin vähätellään näitä haittoja ja sanotaan, että no tämmöistä dissaamista on nähdään tässä hyvin paljon.